Tervetuloa kaikille kuuntelemaan tätä tämän päivän webinaaria, jonka aiheena on vinkkejä datanhallinnan kouluttajille. Ja mun nimeni on Päivi Raustemaan CS:ltä. Ja tosiaan tässä webinaarissa tullaan käymään läpi erilaisia saatavilla olevia datanhallinnan materiaaleja sekä kouluttajille koulutuskäyttöön että itseopiskelua varten. Ja lisäksi käydään läpi eri kohderyhmien oppimistavoitteita sekä esimerkkejä erilaisista koulutusmuodoista ja metodeista. Ja suurin osa näistä tänään käytävistä materiaaleista on käyty läpi myös tällaisella Train to Trainer -koulutuspäivässä, joka pidettiin tuolla Haagissa 17. päivä huhtikuuta, johon minun oli tilaisuus osallistua. Ja sen järjestäjinä olivat nämä Fosterzesta, Elixir ja Dance. Ja sitten lopuksi voitte esittää kysymyksiä ja voidaan keskustella näistä aiheista. Ja tosiaan nämä materiaalit, mitä nyt tänään käydään läpi, niin ne on tässä slaidissa näkyvien organisaatioiden tai projektien tuottamia. Ensin mennään tämmöiseen SESTAn Data Management Expert Guidein. Eli tämä SESTA on eurooppalaisten yhteiskuntatieteellisten tietoarkistojen muodostama tutkimusinfrastruktuuri. Ja Suomi on siinä jäsen ja tietoarkisto on SESTAn Suomen kansallinen palvelutuottaja. Ja he ovat tuottaneet tällaisen Data Management Expert Guidein, joka on saatavilla vapaasti käytettävissä tuossa näkyvillä olevassa verkko-osoitteessa. Se on pääasiallisesti tarkoitettu itseopiskeluun lähinnä näistä FEA-periaatteista. Ja siinä on, kurssissa on 7 eri osiota ja se vie vaihe vaiheelta koko tutkimusprosessin läpi. Ja jos sen opiskelee tällaisena itseopiskelukurssina, niin siihen arvioidaan, että menee noin 15-20 tuntia aikaa. Ja näitä materiaaleja, joita se kurssi sisältää, niin voi käyttää myös, jos suunnittelee omaa tällaista koulutusta tai workshoppia näistä aiheista, niin sieltä voi poimia näitä materiaaleja sitä varten. Ja sitten on erikseen tällainen Train the Trainer Package, jonka he on tuottaneet. Ja sieltä löytyy tällaisia valmiita esityksiä datanhallinnasta, ehdotuksia työpajojen rakenteeksi, ehdotuksia työpajojen aktiviteeteiksi. Ja nämä kaikki materiaalit on vapaasti käytettävissä tällaisella Creative Commons ShareLike 4.0 lisenssillä, eli kaikki vapaasti käytettävissä, kunhan vaan kertoo sitten tämän alkuperäisen tuottajan silloin, kun näitä materiaaleja johonkin lisää. Ja tosiaan näitä materiaaleja on paljon, että kannattaa hyödyntää, ettei kannata aloittaa aina itse alusta, kun lähtee tekemään näitä kursseja. Niin totta kai pitää sitten tehdä lisämateriaaleja esimerkiksi omaan organisaatioon liittyen tai omaan tieteenalaan liittyen, mutta tosiaan pohjamateriaalina niin tällaiset valmiit materiaalit on todella hyödyllisiä. Sitten on Fosterin ja Openerin toteuttamat koulutusmateriaalit. Heillä on muun muassa tämmöinen sivu, josta löytyy Open Science Courses eri teemoittain. Ne on myös vapaasti hyödynnettävissä tällaisia verkkokurssipaketteja lähinnä. Sitten heillä on tällaisia opintopolkuja. Niitä on yhteensä 5 erilaista opintopolkua. Yhden tällaisen suorittamiseen menee 2-4 tuntia aikaa, ja sitten kun sen on suorittanut, niin siitä saa tällaisen suoritusmerkinnän, eli patchin. Ja sitten on Open Science Training Handbook, joka on nimenomaan kouluttajille tarkoitettu. Eli siellä on valmiita esityksiä datanhallinnasta, siellä on ehdotuksia työpajojen rakenteeksi ja ehdotuksia työpajojen aktiviteeteiksi. Ja ne on kanssa vapaasti käytettävissä. Ja sitten siellä on myös määritelty oppimistavoitteet näille jokaiselle osa-alueelle.
Ja sieltä löytyy myös ihan tämmöisiä käytännön ohjeita, että mitä kaikkea kannattaa ottaa huomioon silloin, kun suunnittelee koulutuspäivää tai työpajaa. Eli mitä kannattaa ottaa huomioon, kun valitsee työpajalle paikkaa, miten pitää aikatauluttaa tilaisuus, miten sitä kannattaa markkinoida, miten siitä kannattaa viestiä. Sitten nämä rekisteröitymiset ja palautteena, että kaikki se on tämmöinen hyödyllinen checklist, mitä kannattaa hyödyntää. Ja sitten on vielä ihan tämmöinen Open Science Trainers Corner, josta löytyy tosiaan tämä käsikirja. Ja sen lisäksi on paljon erilaista materiaalia, muun muassa ihan tällaisia kuvia, jotka on vapaasti hyödynnettävissä, kun tekee materiaaleja, tuo vähän elävyyttä sitten niihin materiaaleihin. Ja sitten mennään Elixirin järjestämään koulutustoimintaan. Eli Elixir on biotieteiden infrastruktuuri, joka toimii 22 eri maassa, ja Suomi on siinä mukanaan, CS on Suomen Elixir-noodi. Heillä on hyvin paljon erilaista koulutustoimintaa, muun muassa koulutustilaisuuksia. Sitten heillä on tämmöinen Train the Trainer-ohjelma, joka kouluttaa kouluttajia. Ja sitten on tämmöinen TES-portali, josta löytyy laajasti saatavilla olevaa koulutusmateriaaleja sekä tietoa tulevista koulutuksista. Ja muun muassa tämmöinen Training Toolkit, josta löytyy erilaisia parhaita käytäntöjä ja ohjeistuksia. Sitten he ovat miettineet tällaista, että kun koulutetaan datanhallintaa, niin mitä kunkin kohderyhmän tulisi oppia. Ja sen tuloksena on mietitty näin, että tutkijoiden olisi hyvä saada ihan näitä käytännön taitoja datanhallintaan, analysointiin ja jakamiseen. Ja sitten näiden kouluttajien tulisi oppia opettamaan niin, että miten sovelletaan näitä FAIR-periaatteita käytäntöön ja kuinka toteutetaan hyvää datanhallintaa. Se on mietitty eri kohderyhmien mukaan ne tavoitteet, että mitä tulisi oppia. Sitten Elixir on tämmöinen mielenkiintoinen Data Stewardship Wizard, jonka pääasiallisena tarkoituksena on ohjeistaa datanhallintasuunnitelman tekemisessä. Tämä on hiukan samantyyppinen kuin mitä on DMP-tuuli Suomessa. Siellä on tällaisia kysymyksiä, joihin vastaamalla sitten ohjeistetaan eteenpäin ja annetaan erilaista materiaalia hyödynnettäväksi, jota kautta voi sitten saada lisätietoa, jonka avulla oppii sitten paremmin datanhallintaa ja osaa sitten täyttää tämän oman datanhallintasuunnitelmansa. Sitten on tämmöinen Australian National Data Service, jossa on hyvin paljon verkosta saatavaa koulutusmateriaalia. Siellä on muun muassa tämmöinen How Fair Are Your Data Checklist. Sitten on tällainen FAIR itsearviointityökalu, jossa vastaamalla erilaisiin kysymyksiin voi arvioida sitä omaa datanhallinnan osaamistaan. Siellä on hyvin paljon erilaisia opaskirjaisia eri FAIR-periaatteiden osa-alueista itseopiskelua varten. Ja sitten heiltä löytyy myös ihan kouluttajille tarkoitettu tällainen sivusto, josta löytyy paljon valmiita materiaaleja, valmiita workshop-materiaaleja ja aikatauluja ja ehdotuksia, mitä kaikkea workshop voi sisältää. Ja siellä on esimerkkejä pidetyistä workshopeista. Sitten on tämä Open Science MOOC, joka on vielä kehitteillä. Siitä on ensimmäiset osat valmistunut jo opiskelukäyttöön. Se on tämmöinen verkkokurssi, jota tehdään yhteisprojektina. Siihen osallistuu noin 30 datanhallinnan eksperttiä. Mutta kaikki voivat kyllä osallistua sen kommentointiin ja kontribiointiin, että kannattaa tutustua sinne. Ilmestyy sitten vähitellen uutta oppimateriaalia. Sitten on ihan tällaisia asioita, mitä kannattaa ottaa huomioon silloin, kun järjestää näitä datanhallinnan koulutuksia. Eli pääseessähän ne tietysti ovat aikuisia opiskelijoita, joilla on jo jonkinlainen sisäinen motivaatio, joku tarve siihen opiskeluun. He tuovat paljon niitä omia kokemuksiaan ja aikaisempia oppejaan mukaan näihin oppimistilanteisiin. He haluavat käytännönläheistä oppimista
jolloin he saavat soveltaa näitä omia oppejaan. Ja sitten he on usein jo oman alansa asiantuntijoita, jolloin tämä suhde kouluttajan ja koulutettavan välillä on hyvin tällainen tasa-arvoinen. Ja usein he ovat kiireisiä, jolloin aika on rajallinen resurssi. Ja kannattaa keskittyä enemmän näihin konkreettisiin tuloksiin kuin tavoitteisiin, eli miettiä niitä konkreettisia taitoja, mitä se osaaminen, tietämys on tämän kurssin suorittamisen jälkeen. Ja sitten olisi hyvä pyrkiä mahdollisimman käytännönläheisiin koulutuksiin näissä datanhallinnan koulutuksissa, eli tehdä sellaisia tehtäviä, jotka on mahdollisimman lähellä tällaista tosielämän tilanteita, ja olisi paljon hands-on harjoituksia, itse tekemistä, ja sitten mahdollisuus antaa näille kurssilaisille kommunikoida keskenään niin, että he voi oppia myös toisiltaan. Sitten olisi hyvä antaa mahdollisuus antaa jatkuvaa palautetta sen koulutuksen aikana. Ja sitten pyrkii siihen, että se koulutuspäivä rakentuu niin, että on lyhyitä esityksiä ja sitten paljon tällaista tehtäviä ja harjoituksia. Ja sitten valmistelun aikana kannattaa antaa mahdollisuus lähettää etukäteen toiveita, kysymyksiä koulutukseen liittyen, jolloin sitä voi sitten käyttää hyväkseen siinä koulutuksen suunnittelussa. Ja koulutuksen aikana voi käyttää muun muassa tämmöisiä interaktiivisia osallistumismenetelmiä, kuten Mentimeter, jossa mobiililaitteiden avulla voi koulutuksen aikana lähettää kommentteja tai kysymyksiä. Tai siinä voi suorittaa vaikka jotain äänestyksiä, jos haluaa. Ja sitten ihan tämmöiset perusasiat pitää muistaa, että on riittävät tauot, riittävän usein on mahdollisuus ruokailuun. Ja sitten materiaalit jälkikäteen saataville, jolloin niitä voi hyödyntää myös myöhemmin. Sitten voidaan keskustella ja voitte esittää kysymyksiä. Täältä viimeiseltä slaidilta löytyy nämä linkit, joita äsken käytiin läpi, että mistä kaikkialta näitä koulutusmateriaaleja on löydettävissä. Ja tämä kalvosetti tulee myös tai on jo saatavilla siellä CSC-koulutussivuilla, josta sen voi ladata itselleen. Onko kysyttävää näihin asioihin liittyen? Ja tämä webinaari tallennetaan ja tämä on viikon sisällä saatavana katsottavana tuolla CSN YouTube-kanavilla. Joo, tosiaan nämä webinaaridiat tulee jakoon, ne on nyt jo siellä saatavilla tuolla just tuolla linkissä, mikä tuli siihen vastauksena. Eli siellä löytyy ne kaikki linkit, mitä äsken käytiin läpi, että mistä löytyy nämä eri kurssit ja eri materiaalit. Ja niitä kannattaa käydä katsomassa ja hyödyntää mahdollisuuksien mukaan, koska niitä materiaaleja todellakin on paljon olemassa, niiden eteen on nähty paljon vaivaa. Jos ei mitään kysymyksiä tähän liittyen ole, niin kiitoksia. Tällainen esiteltiin lähinnä muiden tuottamia materiaaleja. Toivottavasti siitä on teille hyötyä. Ja palataan muiden webinaarien merkeissä asiaan. Ja palautetta voi jättää tuohon linkkiin, joka tuli tuohon chatboxiin. Ja toiveita tulevista webinaareista, jos teillä on ajatuksia, että mistä kannattaisi järjestää. Kiitoksia kaikille osallistujille.